Hienoa. Hei kaikki taas, päivää myöhemmin. Oh ja Gridsan oli mukumeisessä. Tulee jo. Okei, mä tuun. Demeis! Rekordaatko sä muuta? He on rekorda. Hyvä tyttö. Olen minä hyvä. Oikano 462 Demosella. Sä et ottaa mitään. Nollat spessulla, jes. Sä et oo sun klaanisia ku muut sä. Onko sulla spandoita muuta? Ei. Täällä on mulla tää mase. Ai Sitä mä niin. käytin äsken. Kivasti just rangette ja vetää mua täällä näin. No nyt se vaihto suu. Ota vähemmän damaa kuin sä ja mun pitäis tankata. Nyt sä otit vähän enemmän. voi jee, Oi no nyt jee! Oi Oi per... haistakaa paskaa. Fucking crashers. Taas! Eilen samaa vittu. No niinpä. Haistakaa pitkä paska. Sitä 24. Ja vittu. Onks sielläkin joku? Ei. Eikö? Ei oo. No niin, tänne näin siis. Joku oli jättänyt. No niin, Tankkaa. bossi tuli, mä siis tankkaan tän, okei? Me ollaan nyt meille playerissa vaan. Me on ihan kohta 20 sekkaa. Voi vittu, en mä pärjää tällä. Vittu, kyllä mä tälle pärjää. Oot ennenkin pärjännyt. Oon. No niin, se tulit sinne. Kiitti. Viima. Kaussa vaihto targettia. Ha. Nyt lähti. Mun paska tankkaama. Osuus siihen, perkele. Tää ei ollut bosseja kun mä lokkasin sisään. Joku oli just lähtenyt. Jättänyt, Osuus siihen. jättänyt minionit vaan tänne näin. Suune Tulee P2. Häh? Suune P2. Siisti. Alun 10. Noniin, ota se, ota se, ota se. Täks. On 314. Aamu liikessä. Todellakin oot liekessä. Noniin, AGS Pessu Bliss. Paljon sulla spespoa? 40%. Aika cool. No niin, nyt mä pamautan siihen oikein kunnon spessut. Oi! Ja 491. Melkein 500. Niinpä. On gangsteri. Voi paska. Tää rangeri villiintö mulle. Se rangeri. Nyt tuli hiltti. No ei, hiltti on huono. Hitto on paska. Niinpä. Taas se lähti tuli mun kimppuun. Ota nyt se nopeasti. Voihan sitä kaupassa. Keskity muuhun, keskity muuhun.
No niin, ota se jo. Oi saatana, ei se osaa vaihtaa. Mä sitten tankkaan tän taas. Oi. Rekordaathan se. Joo. Ja kun mä misklikkasin koko ajan tuohon X-Mai, niin vittu. Nyt tulee kova hitti. Aika kova. Vittu lähti perään enemmän. No niinpä. Mitä me ollaan AGS spessulla. Laavin spessua kuva. Kolmetoista, vähemmän kova äijäni. Vähän myöhään playeri päälle, mutta mitä se haittaa. Niinpä. Ei hitannut kun 4. Oi, kato 325 DMS spessuilla. Aika kova. Taas se hyökkää sunkin. Oi paska, haistakaa paska. Älä kuole. 4 playeri ja vähän äkkiä. Oi, kattokaa kuka selvisi. Nyt mun lemmikiltä loppunut ruoka, mutta ei se mitään. No sitten sano kun vaihdat meleeseen, mitä se voi ollut soloon tän lopun. Ehkä. No niin mä saan laskettua sen defensen kanssa. Kuolen nyt. Loppus munkin remmikiltään ruuat. Sulla on hiukka verran vääränlainen kieri kyllä tänne, niin jossain tankkaa. Hyvä, no mulla on loppuruoka nyt. No mä annan sulle pari rokkelia nopeasti häivyt. No turre ja orkki. Örkilluita. Örkilukko tuli. Hän me sieltä taakseen, niin kyllä sitten saat. No just. Oho, aika kova hitti. No vittu me meidän mun nopea tappo nyt. Ja vähän nopeampia tappoja. Hittaa sua kohta runeen 2 holla. Mä rune pikaksella sitten. Tai ansiot masella. Taas joku krusha. Ei sieltä mitään auttaa. Se auttaa vaan kun se tulee. Niinpä. Nyt se enää. Sitä paitsi justiinsa olla lähes. Niinpä. Nyt tapetaan, älä, kuka näistä omasta tapetaan? Blue Charmia ja Soalia. Oh god. Tuun tappaa tätä sun kanssa, me saadaan siltä tappaa. No. Se yrittää krushaa meidän minionia. Fuck you. Fuck this game. Sitä 16 Soalia. No niin, mennäänkö? Joo. Shall we go now? Okei, teleportetaan nyt. Se mahtava kappake.